Kuinka laaja hanke täällä on käynnissä? Tämä Ylöjärven maakaapelointiprojekti on laajuudeltaan noin 70 kilometriä. Lähtee Nisunperän sähköasemalta, tulee Ylöjärven tien varteen, siitä edelleen Viljakkalan keskustaa ja Kyröskosken tien vartta kohti Kyröskoskea. Myös osa Kyröskosken keskustasta kuuluu tämän saneeraamisen piiriin. Ja tässä projektissa noin puolet on vanhan 20 kilovoltin avojohtoverkon korvaamista maakaapelilla. Millaisia työvaiheita tähän kuuluu? No, kaikki lähtee suunnittelussa liikkeelle, eli etsitään maastosta sopivimmat kaapelireitit yhdessä maanomistajien kanssa. Ja kun suunnittelu on valmis, ruvetaan kaivamaan kaapelia maahan. Kun kaapelireitti on suurin piirtein tehty, niin sitten ruvetaan rakentamaan muuntajia ja korvataan tämä vanha sähköverkko uuden maakaapeliverkolle ja lopuksi puretaan vanha verkko pois. Millaisia haasteita siihen on kuulunut? No, olosuhteiden puolesta viime talvi oli ihan täydellinen. Että routa ei ollut juuri nimeksikään, oli helppo ja nopea kaivaa. Toisaalta sitten mettäalueelle tulee helposti kallio ja kivikkoa vastaan ja siellä joudutaan suojaamaan kaapelia eri tavoin, esimerkiksi betonin kanssa. Ja taajama-alueet, Viljakkalan keskusta, siellä on aika ahtaita paikkoja, että isojen koneiden sovittaminen, liikenteen sijaan työskentely, siinä on aina omat haasteensa. Teettekö te yhteistyötä esimerkiksi puhelinyhtiön kanssa? No, aina pyritään tekemään yhteistyötä, koska sehän jakaa kustannuksia eri osapuolten kesken. Ja tässä on esimerkiksi Kyröskosken tien varteen saatu valokuitu ja Kyröskosken keskustaa tulee myös valokuitu ja Hämeenkyrön kunta asentaa katuvaloputkituksen valmiiksi. Milloin täällä pitäisi olla valmista? No, työt aloitettiin tammikuun alkupuolelle ja koko uusi verkko pitäisi olla käytössä marraskuun loppuun mennessä. Talvihommissa jää sitten vanhan sähköverkon purku, että 2015 huhtikuun mennessä pitäisi kaikki olla valmista.